Tämäkin ohjelma on Suomen podcast-median tuotantoa. Kuuntelet Sote-podia, jossa pohditaan ratkaisuja hyvinvointialan ongelmiin. Minä olen Maira Kettunen, hyvinvointiala HALin viestintäjohtaja, ja kanssani tänään juontamassa on Ellen Tuomaala, Mieli ry:n viestinnän asiantuntija. Ja meillä on aiheena erittäin tärkeä ja varmasti monia ihmisiä koskettava aihe, eli mielenterveys. Ja tänään on erityisesti tarkoitus puhua siitä, että miten Suomessa voitaisiin parantaa mielenterveyspalveluja. Eli meillä on tänään vieraana Julia Sangervo. Ja melkein tähän alkuun pyytäisin, että kertoisitko itsestäsi, kuka olet ja mitä teet, ja myös, että miten mielenterveysasiat ovat olleet sinun elämässäsi läsnä. Olen psykologi ja mielenterveysvaikuttaja, vaikutan yhteiskunnallisesti, erityisesti mielenterveyteen liittyvissä kysymyksissä. Ja mulla on sitten jonkun verran luottamustoimia siihen liittyen, että olen varakansanedustajana ja aluevaltuutettuna. Ja sitten lisäksi olen tehnyt jonkun verran tutkimustyötä liittyen ilmastonmuutoksen mielenterveysvaikutuksiin. Ja mielenterveys on näkynyt omassa elämässä, kuten meillä kaikilla tavalla aina. Että meillä kaikillahan on mielenterveys, vaikka me usein puhutaan siitä vaan sen sairausviitekehyksen kautta. Ja olen itse myös saanut kokea tätä meidän palvelujärjestelmää, että itse uuvuin ja masennoin teini-ikäisenä ja en saanut siihen apua. Ja sitten se mun kohdalla johti siihen, että mulle tuli myöhemmin huumeongelma ja mulle jäi lukio kesken. Ja sitten pääsin lopulta sitten aikuislukion kautta, sain uuden mahdollisuuden tavallaan sitten kouluttautumiseen ja pääsin sitten sieltä yliopistoon ja sitä kautta olen täällä nyt tänäänkin. Hienoa. No, jos ajatellaan vähän mielenterveyspalveluiden tilannetta Suomessa, niin miten isossa kuvassa näet tilanteen ja miten tiivistäisit kaikista tärkeimmät asiat, että mitä juuri nyt olisi syytä tehdä? No kyllähän se tilanne suoraan sanottuna on katastrofaalinen, että me nähdään ihan tutkimusdatasta, että miten voimakkaasti se oireilu on lisääntynyt ja vaikuttaa koko ajan lisääntyvän. Ja kun me puhutaan mielenterveyskriisistä, niin mun mielestä se on tosi tärkeää jaotella kahteen eri luokkaan sen mukaan, että miten me käsitellään sitä. Että se ensimmäinen on se meidän palvelujärjestelmän kriisi, että miten meidän palvelujärjestelmässä on sellaisia puutteita, että miten me ei kyetä auttamaan niitä ihmisiä sillä tavalla, kuin he tarvitsisivat. Mutta sitten taas toisaalta meidän ei pitäisi puhua vaan mielenterveyspalveluista tai sosiaali- ja terveydenhuollosta, koska hyvin vahvasti me nähdään, että monenlaiset yhteiskunnalliset rakenteet linkittyy mielenterveyteen ja siihen ihmisten oireiluun. Ja se olisi aika kestämätöntä, että me yritettäisiin ratkaista tätä tilannetta vaikka pelkästään terapialla. Että se oikeastaan on edes mahdollista, koska se oireilun määrä on niin suurta. Jos mietitään esimerkiksi vaikka korkeakouluopiskelijoita, joista joka kolmannella on masennus- ja ahdistusoireita, ja naisopiskelijoista lähes puolella, 40%, niin ne on aika hurjia lukemia. Ja se on niin suuria lukuja, että meillä on hyvin vaikea pelkästään palvelujärjestelmän tasolla vastata siihen tarpeeseen. Ja toisaalta se herättää myös sen kysymyksen, että onko se edes järkevää. Että jos me nähdään, että on sellaisia rakenteita, jotka tuottaa sitä pahoinvointia, niin ei sitä kannata lähteä vaan pelkästään yksilölähtöisesti korjaamaan. Mä itse näkisin Mieli ry:n edustajana, että siinä vaiheessa, kun puhutaan mielenterveyspalveluista, niin ollaan jo tavallaan siinä tilanteessa, että ei ole huolehdittu välttämättä mielenterveyden vahvistamisesta ja hyvän mielenterveyden edellytyksistä. Ja nämä on kaikki tosi tärkeitä, jos mietitään, että mielenterveys rakentuu ihan lapsuudesta asti, niin siinä on tärkeää kaikki neuvola-aika ja vanhemmuus, varhaiskasvatus, peruskoulu ja niin edelleen. Ja sitten jos mennään työelämään, niin työelämäkin voi olla mielenterveyttä tukevaa tai se voi olla mielenterveyttä rikkovaa. Eli jos me puhutaan tosiaan mielenterveyspalveluiden kautta ainoastaan mielenterveydestä, niin me oikeastaan unohdetaan kauhean iso osa siitä mielenterveydestä, joka meillä kuitenkin kaikilla on, niin kuin sä Julia hienosti äsken sanoit. Eli semmoinen meidän resurssi, ihan samalla tavalla kuin terveys, josta meidän joka päivä on tosi hyvä ja tärkeää huolehtia ja ylläpitää sitä. Ja sehän tapahtuu kaikissa näissä arkisissa kohtaamisissa, mitä meillä on joka päivä. Mutta sitten, että jos niitä mielenterveystaitoja, jos ne on vähän heikommat, niin sitten, ja se on tosi yleistä kanssa, että ei ole välttämättä, ja on niitä just niitä rakenteita, jotka on mielenterveyttä heikentäviä, niin silloin toki tulee tämä mielenterveyspalvelutkin ja niiden tarve esiin, ja toki Suomessa on tosi paljon niidenkin saralla tehtävää, mutta mun mielestä tässä koko spektrissä olisi tosi paljon tehtävää siinä mielenterveydestä huolehtimisessa. Tosi paljon uutta asiaa ainakin minulle.
No mitä Julia näet, että nyt kun meillä on uusi hallitus ja hallitusohjelmassa ainakin paljon puhutaan lasten ja nuorten hyvinvoinnista ja terapiatakuusta ja niin edespäin, niin uskotko, että ne keinot, mitä nyt esimerkiksi hallitus esittää, niin ne vievät asiaa eteenpäin ja ovatko ne riittäviä? No kyllä mä niin kuin kokonaisuutena sanoisin, että mun mielestä siitä hallitusohjelmasta valitettavasti puuttuu semmoinen ymmärrys siitä, että miten kaikki politiikka on mielenterveyspolitiikkaa. Että ei me voida puhua tavallaan jotenkin niin kuin siitä, että vahvistetaan mielenterveyttä esimerkiksi vaikka lasten ja nuorten terapiatakuulla, jos me sitten samalla tosiasiallisesti suistetaan monia lapsiperheitä köyhyyteen. Kun me tiedetään, että köyhyys on hyvin niin kuin iso riskitekijä mielenterveydelle. Että ei mun mielestä silloin voida puhua niin kuin mielenterveysystävällisestä politiikasta. Tämä on mun rehellinen mielipide asiantuntijana. Mutta toisaalta kyllä mä niin kuin haluan myös kiittää ja kehua hallitusta siitä, että siellä on niin kuin monenlaisia uudistuksia, mitkä on ehdottoman tarpeellisia. Et esimerkiksi tämä psykoterapiakoulutukseen esitetty uudistus siitä, että psykoterapiapätevyydestä tulisi 2-portainen. Että meillä olisi erikseen pätevyys lyhytterapioille ja pitkille kuntouttaville terapioille. Niin se on todella niin kuin tärkeä uudistus, mikä me ollaan pitkään tarvittu. Ja se on niin kuin monella tavalla heikentänyt ihan niin kuin vaikka potilasturvallisuutta, koska tällä hetkellä kuka tahansahan saa sanoa olevansa lyhytterapeutti ja myydä Suomessa lyhytterapiaa. Ja meillä ei toisaalta niin kuin ole ollut meidän palvelujärjestelmässä oikein paikkaakaan sille lyhytterapialle ja myöskään niin kuin ollaan vaikka tässä terapiatakuussa puhuttu niin kuin taattu sitä, että olisi oikeus saada lyhytterapeuttisia interventioita. Niin tällaiset uudistukset on todella tärkeitä. Ja toisaalta, jos mietitään vaikka sitä lasten ja nuorten terapiatakuuta, niin ehdottomasti hieno askel. Mutta toisaalta mun mielestä se on harmillista siitä, että siinäkin puhutaan vaan lapsista ja nuorista. Koska tällä hetkellä, jos mietitään meidän mielenterveyden palvelujärjestelmää, niin oikeastaan kaikista heikoimmassa asemassa on työttömät ja niin kuin työkyvyttömät ihmiset, jotka on niin kuin kokonaan työelämän ulkopuolella. Et esimerkiksi jos mietitään vaikka Kelan kuntoutuspsykoterapiaa, joka on tällä hetkellä käytännössä niin kuin ainoa tapa Suomessa saada niin kuin julkisin varoin psykoterapiaa, niin se on tarkoitettu vain ihmisille, jotka on niin kuin on sellaisessa tilanteessa, että heillä on mahdollisuus työllistyä, mutta heidän työkyky on vaarassa tai vaarantunut. Että se niin kuin on se edellytys, että sen takia esimerkiksi eläkeläinen ei voi saada kuntoutuspsykoterapiaa. Että se rajaa tosi paljon ihmisiä sen avun saannin ulkopuolelle. Ja musta se on tosi huolestuttavaa ylipäätään, että miten meidän mielenterveyden palvelujärjestelmä on hyvin vahvasti kytkeytynyt just siihen, että halutaan panostaa niihin ihmisiin, joissa on tavallaan niin kuin mahdollisuus niin kuin myöhemmin tuottaa valtiolle verovaroja, että niin kuin tuottavaa niin kuin auttaa esimerkiksi vaikka lapsia tai nuoria tai sellaisia ihmisiä, jotka pystyy pysymään kiinni työelämässä. Mun mielestä se on niin kuin inhimillisesti, pidän sitä niin kuin epäoikeudenmukaisena, koska kyllä meidän pitäisi niin kuin nähdä, että mielenterveys on ihmisoikeus, joka kuuluu ihan jokaiselle. Kyllä. Kun sä oot hyvinvointialueen valtuutettu ja varakansanedustaja, niin mitä sä, jos sä voisit itse päättää, niin mitä sä lähtisit heti ensimmäisenä muuttamaan? No se on iso kysymys, koska kyllä niin kuin mun mielestä yksi keskeinen ongelma on se, että meidän koko niin kuin sosiaali- ja terveydenhuollon niin kuin palvelujärjestelmä on rakentunut hyvin vahvasti fyysisen terveyden varaan. Ja se näkyy myös meidän lainsäädännössä monella tavalla. Että jos puhutaan esimerkiksi työturvallisuudesta, niin meidän työturvallisuuslainsäädäntö on rakennettu sillä ajatuksella, että ihmiset vaikka kuormittuu fyysisesti vaativassa tehdastyössä. Mutta me nähdään, että yhä enemmän niin kuin ne ongelmat liittyy nimenomaan mielenterveyteen ja varsinkin tietotyössä se kuormitus on nimenomaan mielenterveydellistä. Niin tämä niin kuin kokonaisnäkökulma puuttuu meidän koko niin kuin tästä niin kuin kokonaisuudesta. Ja samalla tavalla, jos mietitään esimerkiksi ihan vaikka niin kuin fyysisiä sairauksia, niin kuin vaikkapa ihan esimerkiksi vaikka diabetesta tai syöpäsairauksia, niin kyllä meillä niin puuttuu tavallaan niin sieltä puolelta se ymmärrys siitä, että miten niin ihmisen mieli ja mielenterveys vaikuttaa siihen. Että me nähdään, että psykologia vaikuttaa ihmiseen niin esimerkiksi siten, että kuinka hän motivoituu hoitoon, että ottaako hän lääkärin määräämiä lääkkeitä, noudattaako hän niitä toimenpiteitä, mitä hänellä on suositeltu. Ja sitten toisaalta se voi vaikuttaa niin hyvin vahvasti niin ihmisen vaikka toivon kokemukseen ja ylipäätään niin kuin kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin. Että me nähdään, että niin kuin ihmisen mieli vaikuttaa todella voimakkaasti, mutta tämä tämmöinen kokonaisvaltainen niin kuin ymmärrys ihmisestä niin kuin psykofyysis-sosiaalisena kokonaisuudena, niin se mun mielestä puuttuu meidän terveydenhuollosta. Mutta sitten samaan aikaan kyllä mä pitäisin todella tärkeänä sitä, että me toteutettaisiin terapiatakuu, että olisi se lakisääteinen velvollisuus tarjota sitä terapiaa. Ja sitten toisaalta, että me oikeasti panostettaisiin resursseja sen toteuttamiseen. Että eihän se pelkkä takuu itsessään niin kuin muuta mitään, jos ei meidän niin palvelujärjestelmä ole suunniteltu tarjoamaan sitä. Että esimerkiksi Terapiat etulinjan hankehan on tehnyt tosi hienoa työtä siinä, että he on miettinyt niin keinoja, että miten me voitaisiin niin toteuttaa sitä mielenterveyden palvelujärjestelmää fiksummin. Niin esimerkiksi tuollaisia keinoja.
Julia, mua kiinnostaa, mitä mieltä sä oot siitä, että terveydenhuollon käyttömenoista 5,6% Suomessa kohdistuu mielenterveyteen saman aikaan, kun suurin osa työkyvyttömyyseläkkeistä, yli puolet, aiheutuu mielenterveyssyistä ja myös oliko 40% sairauspäiväkuluista. Ja jos verrataan näitä OECD-maita, niin tämä on todellakin pienin osuus, mitä Suomessa satsataan mielenterveyteen verrattuna esimerkiksi Ranskaan, jossa tämä osuus on 15%. Mitä sanoisit tästä? Tuo on todella hälyttäviä lukemia ja siis se on niin kuin suoraan sanottuna aika päätöntä, että jos mietitään niin kuin ihmisten terveyttä, niin meidän suurimmat kulut aiheutuu mielenterveyteen liittyen. Mutta sitten me ei panosteta siihen hoitoon. Et tällä hetkellä suoraan sanottuna se hoidon saaminen on usein niin kuin lähes mahdotonta tai että sitä on tehty todella vaikeaa. Ja sitten samalla, jos mietitään niin kuin lisäksi tilastotietoa, niin mehän tiedetään, että myös OECDn arvion mukaan Suomessa tulee joka vuosi noin 11 miljardia kustannuksia liittyen mielenterveyteen. Ja tämä monesti saatetaan kuitata sille, että ne liittyy tavallaan vaan sosiaali- ja terveydenhuoltoon, mutta siinä on hyvin isot kustannukset nimenomaan työkyvyttömyydessä ja siinä, että ihmiset ajautuu yhteiskunnan ulkopuolelle. Ja sitä kautta niin kuin mielenterveyspolitiikka on hyvin olennainen osa myös talous- ja työllisyyspolitiikkaa. Ja tämä on tämä näkökulma, mikä usein jää unohtumaan. Ja mun mielestä Mieli ry on tosi hienosti myös nostanut esiin sen, että jokainen niin kuin mielenterveyteen panostettu euro maksaa itsensä moninkertaisesti takaisin. Että sehän on niin kuin investointi meidän koko yhteiskunnalle. Ja just noin luvut, se, että niin kuin noin 5% niistä käyttömenoista vaan käyttää mielenterveyteen. Et miettikää niin kuin 95% kaikkeen muuhun. Se on aivan järjetöntä. Varsinkin kun me mietitään sitä, että just tälläkin hetkellä niin kuin suurin osa työkyvyttömyyseläkkeitä johtuu mielenterveyssyistä. Ja se on todella surullista, jos mietitään niin kuin niitä tarinoita näiden tilastojen takana, niin siellä on usein niin kuin semmoinen tilanne, että ihminen ajautuu työkyvyttömyyseläkkeelle mielenterveyssyistä, mutta hän ei ole koskaan saanut kunnollista apua mielenterveyteen. Et ihan niin kuin kuntoutuspsykoterapiatilastoistakin nähdään, että moni heistä ei esimerkiksi ole saanut sitä kuntoutuspsykoterapiaa. Ja kyllä se herättää sen kysymyksen, että kuinka paljon meillä on ihmisiä, jotka on niin kuin työelämän ulkopuolella, jotka olisi niin kuin, jos me oltaisiin pystytty toimimaan paremmin, niin jotka pystyisivät olemaan niin kuin osana tätä yhteiskuntaa. Se oli kiinnostavaa, että sä nostit tuon 11 miljardin euron kustannukset vuositasolla. Tämä OECDn tutkimus on itse asiassa 5 vuoden takaa vuodelta 2018, jonka jälkeen on tapahtunut kolmoiskriisi, jolloin todennäköisesti ne kustannukset on isommat, mutta OECD ei tee tätä vertailevaa tutkimusta kovin usein. Eli odotellaan, että milloin me saadaan seuraavaa dataa kehiin, mutta me ollaan täysin tottuneita tähän, että 11 miljardia vuodessa menee heikentyneen mielenterveyden aiheuttamiin kustannuksiin. Me ollaan täysin fine sen kanssa. Ketään se ei kovin paljon kiinnosta, paitsi ehkä niitä, jotka toimii mielenterveysalalla tai puhuu sen mielenterveyden puolesta. Mutta samaan aikaan esimerkiksi 22 viime vuonna otettu valtionvelka oli 12,7 miljardia euroa. Todennäköisesti se on voinut olla hyvinkin sitä samaa luokkaa jo tämä heikentyneen mielenterveyden aiheuttamat kustannukset vuonna 2022. Ja tästä on ihan valtava huuto, että näin iso valtionvelka ja näin paljon tarvittiin koronapandemia vuonna lisävelkaa, mutta sitten kun näitä verrataan, ne on lähestulkoon saman suuruista nämä summat. Juu. Niin kukaan ei huuda, että miksi me hyväksytään joka vuosi tällainen mielenterveysvelka. Niinpä, meidän pitäisi puhuakin siitä, että meillä on mielenterveysvelka. Ja se on niin kuin jännä, että miten se on valtava summa, se 11 miljardiakin, mikä on todennäköisesti vielä suurempi, mutta se on valtava summa. Että esimerkiksi nyt tämä niin kuin uusi alijäämä, mikä valtion budjetissa oli, niin sekin oli 11,5 miljardia. Ja se alijäämä on niin kuin aiheuttanut sen, että meidän on pitänyt leikata, tai hallituksen on pitänyt heidän mielestään leikata niin paljon esimerkiksi nyt vaikka sosiaaliturvaetuuksista ja sosiaali- ja terveydenhuollosta, niin kyllä se niin kuin herättää sen niin kuin kysymyksen, että eikö tämä asetelma on vähän jotenkin hassu, että me niin kuin ollaan niin huolissaan siitä valtionvelasta, mutta sitten jotenkin tämä mielenterveystilanne nähdään jotenkin semmoisena, minkä voi jotenkin sivuuttaa ja ohittaa, että sillä nyt jotenkin ei vähän voi mitään, tai että nähdään, että se on irrallisena tästä laajemmasta talouden kysymyksestä. Vaikka se 11 miljardia, se on todella suuri summa, jos mietitään koko sitä valtion budjettia. Me pystyttäisiin säästämään taloudellisesti ihan massiivisesti, jos me panostettaisiin mielenterveyteen, mutta sitten toisaalta
niin tavallaan mua välillä harmittaa, että se keskustelu kääntyy niin usein niin kuin rahaan. Että me nähdään, että se mielenterveyden arvo on niin kuin ennen kaikkea niin kuin niissä mahdollisissa kustannussäästöistä. Tai niin kuin, että haluaisin, että nähtäisiin, että se olisi niin kuin inhimillisesti arvokasta. Että ihmiset voi elää hyvää elämää, että heillä on niin kuin mielenterveys kunnossa ja että he saa apua, jos he tarvitsee sitä. Että se on se niin kuin iso kysymys, mistä meidän pitäisi yhä enemmän puhua. Mutta sitten tavallaan jotenkin valitettavasti, kun tämä niin kuin politiikan niin kuitenkin se kärki tuntuu aina olevan taloudessa, niin sitten tämä niin kuin mielenterveyskeskustelukin on pakko kääntää siihen osaksi sitä talouskeskustelua, mitä se ehdottomasti on. Ja vielä tästä 11 miljardin summasta, niin sehän koostuu just niin kuin sosiaalietuuksista ja terveydenhuollon kustannuksista, mutta siinä on myös iso osa näitä työnantajien menetettyjä ikään kuin tuloja. Kyllä. Eli se ei ulotu pelkästään niin kuin julkisen sektorin budjettiin, vaan se vaikuttaa myös yksityisen sektorin niin kuin talouteen. Kyllä, todella tärkeä nosto ja sitä ei useinkaan tosiaan niin kuitenkin vaan niin kuin huomioida, että mitkä ne kustannukset työnantajille on, vaikka siis toki niin kuin musta se on ollut hyvin tervetullutta, että niin kuin nykyään työelämässä puhutaan enemmän mielenterveydestä ja työnantajatkin on niin kuin nähnyt sen, että miten ne vaikuttaa niin kuin esimerkiksi niin kuin, yritysten taloudelliseen tilanteeseen, että jos niin kuin heidän työntekijät uupuu ja joutuu jäämään työstä pois, niin mun mielestä se on tosi hyvä, että nyt me ollaan niin kuin selvästi alettu kiinnittää siihen enemmän huomiota, mutta sitten tuntuu, että jotenkin se niin kuin, tällä niin kuin valtion tasolla, niin sitä ei ole niin kuin samalla tavalla. Me puhutaan paljon, mutta me tehdään vähän. Joo, mutta mäkin olen samaa mieltä, että kyllä puhutaan aika paljon. Että verrattuna vaikka 10 vuoden takaiseen tilanteeseen, mun mielestä tuntuu, että harva se päivä niin on joku juttu mielenterveydestä ja mielenterveysasioista ja se on varmasti meidän kaikkien mielestä hyvä. Mutta sitä olisin kysynyt, että luuletteko tai te tiedätte, että vaan luule, että johtuuko osittain näiden palveluiden heikko saatavuus niin työvoimapulasta? Onko se jonkinlainen syy? Joo, ja se onkin aika niin kuin kiinnostavaa, että miten niin kuin sekä tämä niin kuin mielenterveyden kriisi että työvoimapula myös linkittyy toisiinsa, koska aika usein meillä jää huomiotta se, että myös niin kuin sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisilla on paljon mielenterveysoireilua ja erityisesti uupumusta ja myös niitä mielenterveysperustaisia sairauspoissaoloja. Että silleen ne vaikuttaa myös toisiinsa. Ja toisaalta myös sit ylipäätään niin kuin sosiaali- ja terveydenhuollon heikko resurssitilanne ja myös se vähän niin kuin heikko arvostus ja palkkaus niin näkyy myös siinä, että ihmiset ei samalla tavalla hakeudu sinne alalle, mikä sitten taas niin kuin lisää entisestään niin kuin sitä työvoimapulaa ja olemassa olevien työntekijöiden kuormitusta. Että kyllä niin kuin ehdottomasti ne linkittyy vahvasti myös toisiinsa. Mutta mä näkisin siltikin myös tämän perinteisen mielenterveyden stigma, eli häpeäleima siellä taustalla. Eli ajattelen, että se on niin aliarvostettu aihe perinteisesti ollut ja monet mielenterveysaiheista, siis nimenomaan heikentyneen mielenterveyden aiheesta on ollut tabuja meidän yhteiskunnassa, niin kyllä se heijastuu suoraan se aliarvostus myös siihen, ettei resurssoida. Tämä on musta toinen puoli tätä asiaa. Samoin jos mietitään niin kuin jälleen niitä terveydenhuollon käyttömenoja ja sitä, että miten niin kuin säälittävän pieni prosenttiosuus siihen mielenterveyteen menee, niin kyllä se mun mielestä kertoo myös siitä stigmasta ja siitä vähäisestä arvostuksesta sitä alaa kohtaan. Jotenkin ylipäätään, että miten on ollut valitettavasti semmoinen niin kuin pitkä perinne, että jotenkin mielenterveystyötä ei ole nähty yhtä arvokkaana kuin sit vaikka esimerkiksi jotain sydänkirurgiaa. Että se jotenkin aina niin kuin on jäänyt paitsioon siinä. Ja se on myös kiinnostavaa, kun katsotaan niin kuin tilastotietoa siitä, että miten niin kuin muita niin kuin lääketieteen aloja on niin kuin resurssoitu huomattavasti enemmän vaikka viimeisemmän 20 vuoden ajalla. Että se psykiatrian rahoitus on pysynyt siinä samalla sillä aikaa, kun muut kustannukset ja niin kuin myös ne resurssit on nousseet. Että on panostettu enemmän niihin muihin. Ja ylipäätään niin kuin toisaalta, kun mietitään sitä resurssitilannetta, niin tämähän on hyvin pitkän aikavälin kehitys, tämä vähäinen resurssitilanne. Että erityisesti 90-luvun laman aikaan niin karsittiin todella massiivisesti noista psykiatrian puolen osastopaikoista. Ja silloin siinä oli jotenkin vähän niin kuin se ajatus, että niin kuin siirretään niitä resursseja avohoitoon, eli sinne niin kuin avopuolen tukeen. Mutta sitä siirtymää ei koskaan tehty. Ne resurssit vaan hävisi ja sitä ei koskaan paikattu niin kuin koko tämän 30 vuoden aikana. Ja se niin kuin hinta, mitä silloin niin kuin niistä huonoista päätöksistä, mitä lama-aikana tehtiin, niin me maksetaan sitä yhä niin kuin tänä päivänä niin kuin siinä, että miten niin kuin nämä palvelut ei toimi ja miten ihmiset ei saa apua ja miten ihmiset voi huonosti ja jää pois työelämästä. Tämä on minusta sen takia myös kiinnostavaa, että tavallaan tämä aliresurssointi, kun huomioi, miten niin kuin tuottavaa kuitenkin esimerkiksi psykoterapia on. Kyllä. Ja Terveystalo on suomalainen toimija, joka on tietenkin meidän kaikkien tuntema, tehnyt tämmöisen
psykoterapian vaikuttavuudesta tutkimuksen. Kiinnostavaa tässä on se, että kysymys ei ole edes mistään pitkästä kuntoutuspsykoterapiasta, vaan tällaista lyhyt psykoterapiasta. Se vähensi sairauspoissaoloja 40%. Ja sitten muitakin vastaavia arvioita on, että psykoterapia todella on vaikuttavaa ja sen tuottavuusefektit on aika isoja. Tämä on tosi kiinnostavaa, että miksi tämmöistä näin tuottavaa toimintaa, miksi se kuitenkin aliresurssoidaan näin vahvasti. Ja kysymys tosiaan on osittain, niin kuin sä sanoit, siitä työvoimapulasta myös. Riittävästi ei ole psykoterapeutteja tarjolla ja ilmeisesti niin kuin just koulutuksessakin on puutteet, siis koulutettavia alkumäärässä on puutteita. On, ja jos mietitään ihan niin kuin tällä hetkellä psykoterapiakoulutuksen hinta, niin siis sehän on niin kuin aivan päätöntä, että siis Suomessa on pääsääntöisesti ilmainen koulutusjärjestelmä, tarjotaan maksuton koulutus kaikille, ja sitten meillä on niin kuin psykoterapeutit, tämmöinen ala, mistä on valtavasti pulaa, mikä on yhteiskunnallisesti hyvin tärkeä, niin sitten psykoterapiakoulutus saattaa maksaa noin 30 000–50 000 euroa sille yksittäiselle koulutettavalle. Niin kuin esimerkiksi, jos mä haluaisin kouluttautua psykoterapeutiksi, niin mun pitäisi niin kuin valmistautua maksamaan se 30 000–50 000 euroa täysin itse, että siihen ei saa mitään niin kuin, minkäänlaista valtionavustusta. Tämähän on niin kuin aivan jotenkin siis niin kuin päätöntä, jos varsinkin mietitään sitä, että tällä hetkellä psykoterapeutit on keskimäärin aika iäkkäitä ja hyvin merkittävä osa heistä jää joka vuosi eläkkeelle. Et periaatteessa meidän niin kuin psykoterapeuttien määrä niin kuin vähenee jatkuvasti. Et se on hyvin huolestuttava se tilanne ja kyllä se niin kuin näkyy siinä, jos kysyy ihan keltä tahansa ihmiseltä, joka on yrittänyt hakea niin kuin Kelan kuntoutuspsykoterapiaa, niin on voinut saada Kelalta sen päätöksen, että niin kuin on oikeutettu siihen, mutta sitä terapeuttia vaan ei löydy mistään, koska kaikkien vastaanotot on vaan niin täynnä. Kuulostaa hurjalta. No näin niin kuin ainakin maallikkona ajattelee, että kun resurssit on kuitenkin aina rajalliset, toivotaan tietysti, että ne on paremmat, eikä vaan, niin onko se, jos sinun pitäisi Julia yksi asia sanoa, niin onko se ehkä se kaikista tärkein asia, että pystyttäisiin entistä enemmän tai nykyistä paremmin panostaa siihen ennaltaehkäisyyn ja siihen varhaiseen työhön? Kyllä ehdottomasti meidän pitäisi niin kuin yhä enemmän siirtää niitä resursseja siihen ennaltaehkäisyyn. Että usein me jotenkin puhutaan ennaltaehkäisystä sille, että se vähän niin kuin tarkoittaisi sitä, että pääsee niin kuin varhaisessa vaiheessa palvelujen piiriin. Mutta ei, meidän fokuksen pitäisi olla nimenomaan sitä, että miten niin kuin meidän yhteiskunta tuottaisi itsessään hyvinvointia silleen, että ihmiset ei tarvitsisi niitä palveluita. He ei ensin niin kuin käteenkään sairastuisi. Mutta sitten samaan aikaan se on totta, että vaikka meillä olisi niinku kuinka täydellinen yhteiskunta, niin ihmiset silti sairastuu ja sen takia se on tosi tärkeää, että me panostetaan niinku myös siihen palvelujärjestelmään. Varsinkin kun ne realiteetit on se, että meidän yhteiskunnassa on aika paljon sellaista mielenterveydellistä kuormitusta, mikä liittyy esimerkiksi semmoiseen niinku intensifikaatioon, eli siitä, miten meidän niinku yhteiskunnan tahti jatkuvasti kiihtyy, mikä näkyy vahvasti esimerkiksi työelämässä. Niin sen takia se olisi hyvin järkevää, että me panostettaisiin niinku nimenomaan niihin perustason palveluihin. Varsinkin, koska meillä on tutkimusnäyttöä myös siitä, että se hoito on sitä vaikuttavampaa, mitä niin kuin varhaisemmin se alkaa. Et useinhan niin kuin ihmisellä saattaa nyt olla sellainen tilanne, että hän saattaa niin kuin nyt vaikka pohtia, että onkohan mä masentunut. Ja sitten sen jälkeen hän hakee niin kuin vaikkapa terveyskeskuslääkärin niin kuin ajanvarausta, niin kuin, että hän pääsee keskustelemaan asiasta. Siinä saattaa mennä muutamia viikkoja esimerkiksi. Sitten kun hän pääsee sinne, niin sitten se prosessi tavallaan alkaa ja sitten siinä vaiheessa esimerkiksi saadaan mainita tämä mahdollisuus tästä Kelan kuntoutuspsykoterapiasta, jos on edellytys, että pitää olla vähintään 3 kuukautta niin kuin kestänyt hoitosuhde, mikä usein toteutetaan sille, että tapaa sairaanhoitajan muutaman kerran. Ja sitten siinä vaiheessa, kun se on täynnä, niin sitten voi saada sen niin kuin lausunnon psykoterapiaan ja sitten siinä vaiheessa yleensä alkaa se, niin kuin, että alkaa etsimään sitä psykoterapeuttia. Ja toisaalta myös monella on se tilanne, että ei niin kuin saa sitä lausuntoa, koska ne psykiatrian vastaanot on niin tukossa. Että nämä prosessit on tosi pitkiä, niin kuin siitä hetkestä, kun se ihminen toteaa, että nyt mä tarvitsisin apua, niin siinä voi mennä pahimmillaan vuosia, että se varsinainen prosessi alkaa. Ja usein ne tilanteet on siinä vaiheessa sillä tavalla kroonistunut, että sitten se avun tarve on kasvanut ja tarvitaan niin kuin yhä entistä enemmän apua. Mutta jos me pystyttäisiin niin kuin vaikuttaa siihen ihmiseen siinä vaiheessa, kun hänellä herää ensi kertaa se tunne, että nyt mä tarvitsisin apua, jos me siinä tilanteessa pystyttäisiin kohdentamaan esimerkiksi niin kuin vaikka 5–10 kerran tämmöinen niin kuin lyhytterapeuttinen interventio, niin meillä on valtavasti tutkimusnäyttöä siitä, että silloin me pystytään niin kuin oikeasti auttamaan niin kuin aika tavallaan vähäiselläkin niin kuin resurssilla sitä ihmistä, kunhan se tapahtuisi tarpeeksi pian sen jälkeen, kun se niin kuin avun tarve on herännyt. Mä vielä nostasin tämän sun hyvän kysymyksen näistä ehkäisevistä ja mielenterveyttä tukevista
palveluista. Mä mietin, että jos meillä on niinku semmoinen yhteiskunta, joka tukee mielenterveyttä jo sieltä ihan vauva-iästä, ehkä neuvola-iästä ja raskausvaiheesta asti, niinku, koska ne vanhemmat on taas siinä avainasemassa ja siitä lähdetään sitten niin kuin kasvavan ihmisen mukana ja kaikissa vaiheissa varhaiskasvatuksessa saa tukea mielenterveyteen ja näin poispäin, niin silloinhan meillä kuitenkin myös väheni sitä palveluiden ja avun tarve. Kyllä. Ja myös sellaisia niin kuin tutkimuksia on tehty, että kaikista vaikuttavinta ja kaikista tuottavinta on se, että jos on esimerkiksi jotain vanhemmuuden haasteita, vaikka vanhemman ja vauvan vuorovaikutuksessa tai siinä, että jos on jotenkin haavoittuvassa asemassa oleva perhe, että jos he saa tässä vaiheessa tukea, kun lapsi on pieni, niin siihen vuorovaikutukseen, niin se on kaikista tuottavin sijoitus mielenterveyteen. Joo, olipas hyvä nosto. Mä haluaisin taas astua vähän niiden sosiaali- ja terveyspalveluiden ulkopuolelle. Eli tavallaan sitä hyvää mielenterveyttä rakennetaan myös just vaikkapa siellä neuvolassa, että vanhemmat saa sitä hyvää tukea, kuinka lapsen kanssa ollaan vuorovaikutuksessa. Meillä on semmoinen tunnepöytäteatteri Mieli ry:n tuottamana, jota päiväkodin työntekijät on käyttänyt lasten kanssa, jossa opitaan vaikkapa tunnetaitoja tai vuorovaikutusta, kaveritaitoja. Tai ihan samalla tavalla niin Mieli ry on kouluttanut jo vuosikausia peruskouluopettajia näistä tunnetaidoista ja vuorovaikutustaidoista. Ja Mieli ry:n ansiosta on myös nämä saatu tuonne valtakunnalliseen opetussuunnitelmaan nämä asiat, mielenterveystaidot. Niin tavallaan tämä on niinku se toinen puoli, että me jatkuvasti rakennetaan niitä resursseja, niitä mielenterveyden resursseja ja voimavaroja näissä arkisissa kohtaamisissa. Ja kun sä sanoit, että mielenterveys kuuluu ihan jokaiselle yhteiskunnan sektorille, niin se todella on näin ja kaikilla politiikan lohkoilla vaikutetaan ja rakennetaan mielenterveyttä. Joo, tosi hyvin sanottu ja hyvä kun nostit tuon varhaiskasvatuksen esimerkiksi semmoisesta niin kuin hyvin kustannustehokkaasta keinosta edistää mielenterveyttä. Ja mä niin kuin sanoisin, että siinäkin voitaisiin hyödyntää enemmän niin kuin myös mielenterveyden ammattilaisten apua siinä semmoisessa ennaltaehkäisevässä työssä, missä ei puhuta niin kuin yksilövastaanotoista. Et esimerkiksi tällä hetkellä, jos mietitään oppilashuollon palveluita, eli lakisääteisiä koulupsykologia- ja kuraattoripalveluita, niin usein niin kuin sitä kautta me puhutaan niin kuin vaan niistä yksilövastaanotoista, mutta siinä keskustelussa jää usein paitsi on se, että koulupsykologeilla, kuraattoreilla on niin kuin lakisääteinen velvollisuus tehdä ennaltaehkäisevää yhteisötyötä, joka tarkoittaa siis sitä, että he tukee esimerkiksi opettajia ja sen koulun henkilökuntaa siinä heidän niin kuin kasvatustehtävässä, että miten he voi niin kuin auttaa koulun henkilökuntaa tukemaan niin kuin sekä oppilaiden mielenterveyttä, mutta ylipäätään niin kuin heidän oppimista. Ja me voitaisiin tehdä niin kuin silleen, että me panostettaisiin tähän myös aikaisemmin siellä varhaiskasvatuksessa, että me laajennettaisiin nämä lakisääteiset oppilashuollon palvelut myös varhaiskasvatukseen, koska siinä ei oikeastaan mitään niin kuin tutkimukseen perustavaa niin kuin syytä, minkä takia meidän kannattaisi pitää nämä palvelut lakisääteisinä vasta sit siinä vaiheessa, kun lapsi aloittaa niin kuin alakoulun. Että me niin kuin nähdään tutkimuksista, että niin kuin mielenterveydellä hyvin niin kuin keskeisiä asioita tapahtuu jo aikaisemmin, nimenomaan alle 5 vuoden iässä siinä niin kuin pikkulapsivaiheessa, ja me tarvittaisiin siihen jo sitä varhaisempaa mielenterveyden tukea ja asiantuntemusta. Ja tällä ei tosiaan välttämättä tarkoita mitään yksilövastaanottoja, vaan sitä, että niin kuin erityisesti jos me puhutaan lapsista, niin mitä pienempi lapsi on kyseessä, niin sitä vähemmän meidän pitäisi kohdistaa sitä interventiota siihen itse lapseen, vaan enemmänkin niihin aikuisiin, jotka on hänen ympärillään, koska he vaikuttaa massiivisesti siihen lapsen hyvinvointiin. Ja tämä tarkoittaa esimerkiksi just vanhempia ja sitten sitä varhaiskasvatuksen henkilökuntaa. Että miten me voitaisiin tukea niitä varhaiskasvatuksen opettajia siinä heidän tärkeässä kasvatustyössä, että miten he voisivat niinku edistää paremmin lasten mielenterveyttä. Ja sitten samoin toki myös just nimenomaan, miten me voidaan auttaa vanhempia siinä tärkeässä kasvatustehtävässä. Tässä oli hyvä esimerkki työstä, mitä järjestöt tekee. Sä oot siis Mieli ry:stä, mutta meillä on paljon muitakin järjestöjä, jotka tekee tosi tärkeää mielenterveystyötä. Niin ootteko huolissanne, uskon, että olette näistä hallituksen aikeista, että vuodesta 2027 lukien, niin muistaakseni peräti 4/4 järjestöille kohdistetusta tuesta on nyt leikkausuhan alla, niin millaisia riskejä näette tässä nimenomaan niiden järjestöjen osalta, jotka tekee mielenterveystyötä? Sehän on siis todella lyhytnäköistä säästöpolitiikkaa, että siis eihän tota kautta saada niitä säästöjä, kun meidän järjestöt tekee ihan valtavan tärkeää työtä ihmisten mielenterveyden ja yhteisöllisyyden ja hyvinvoinnin tukemisessa. Ja ylipäätään Suomi on aika kansainvälisestikin vähän poikkeus siinä, että miten paljon meillä on näitä järjestökentän palveluita. Että Suomen sosiaalipolitiikassa on ollut aika semmoinen pitkä perinne, että järjestöt on osin myös joutunut ottamaan kontoilleen semmoisia palveluita, joita meidän sosiaali- ja terveydenhuoltojärjestelmän pitäisi tarjota, mutta nyt meidän järjestöt tuottaa niitä.
Esimerkiksi vaikkapa Mieli ry:n tarjoama niin kuin kriisipuhelin ja sekaisin chat, niin ne on sellaisia palveluita, joita meidän sosiaali- ja terveydenhuoltojärjestelmä ei tarjoa. Ne on valunut sinne järjestösektorille ja se on ihan äärimmäisen tärkeää työtä, koska valitettavasti siis tuommoisia palveluita niin kuin todella tarvitaan ja siihen tarpeeseen ei pystytä tällä hetkellä vastaamaan siellä niin kuin sosiaali- ja niin kuin terveyspalvelujen puolella. Et se on mun mielestä niin kuin vaan siis todella lyhytnäköistä, koska niistä Mieli ry, niin kuin varmaan osaat itse sanoa niistä tilastoista paremmin, mutta näkyy, että miten niin kuin niiden palveluiden niin kuin käyttö on vaan kasvanut. Esimerkiksi kriisipuhelimeen on niin kuin hyvin vahvasti noussut ne puhelinsoitot, mitä tulee. Ja esimerkiksi ne on just semmoisia palveluita, että meillä ollaan parhaimmillaan pelastaa ihmisen henki. Että sinnehän saattaa soittaa semmoinen ihminen, joka on niin kuin akuutissa itsemurhavaarassa. On itsekin aikoinaan opiskeluaikana ollut vapaaehtoisena tuossa Mieli ry:n sekaisin chatissa ja näin ihan niin kuin omin käsin sen, että miten tärkeää ennaltaehkäisevää työtä se on ja miten sinne niin kuin hakeutuu paljon sellaisia nuoria, jotka on niin kuin hyvin yksin ja että he ei ole saanut mistään apua ja heillä on niin kuin todella niin kuin voimakas hätä siinä hetkessä ja niin kuin parhaimmillaan niin kuin tavallaan siinäkin niin kuin yhdessä keskustelussa pystytään niin kuin vakauttaa se tilanne sillä tavalla, että niin kuin jotenkin se tilanne lähtee menemään eteenpäin. Niin musta se on jotenkin aivan kuin käsittämätöntä, että niin tuommoisista palveluista me ollaan niin kuin nyt leikkaamassa. No mitä muuta me voidaan tehdä, jotta tällaisia leikkauksia ei tule ja mielenterveyspalvelut ja mielenterveysasiat ylipäätään saisi nykyistä paremman jalansijan muuta kuin puhua. Tämä on tärkeä keskustelu ja sitten sanoit sen tutkimustiedon, mikä on varmasti tärkeä, mutta mitä muita keinoja meillä on ikään kuin repertuarissa? No kyllä mä niin kuin haluaisin myös herätellä ihmisiä ajattelemaan sitä, että niin kuin yhteiskunta olemme me kaikki. Ja että se on tavallaan myös meidän kaikkien niin kuin aktiivisuuden varassa sitä, että me saadaan muutettua toisaalta stigmaa ja haitallisia mielenterveyteen kohdistuvia asenteita niin kuin uudenlaisiksi. Että me opitaan ymmärtää se, että mielenterveys on osana meidän kaikkia ja meidän kaikkien pitäisi huomioida se. Ja myös nyt kun niin kuin nähdään, että tämmöiset tärkeät niin kuin palvelut ja toiminnot on uhattuna, että yhä niin kuin useampi toimija niin kuin rohkaistuisi puolustamaan niitä ja nostamaan niiden tärkeyttä esiin. Että jotenkin välillä tavallaan koen sen vähän turhauttavanakin, että miten paljon just me puhutaan siitä, että kaikki sanoo sitä, että mielenterveys on tärkeää, mutta sitten ne jotenkin teot puuttuu tai jotenkin, että se jää semmoiselle vähän niin kuin sanahelinän tasolle, että sitten ei olla valmiit panostamaan siihen niihin asioihin, mitkä oikeasti sitä mielenterveyttä tutkitusti edistää. Mutta se on vaikea kysymys ja sitten toisaalta se on musta harmillista, että monesti ne ihmiset, jotka on niin kuin jo valmiiksi heikossa asemassa, esimerkiksi kärsinyt paljon mielenterveyden vuoksi, niin sitten he on ne, niin kuin, jotka joutuu tavallaan niitä palveluita puolustamaan. Et toivoisin sen takia, että mahdollisimman moni niin kuin yhteiskunnallinen toimija niin kuin ottaisi kantaa niin kuin sen mielenterveyden niin kuin tärkeyden puolesta ja siitä, että vaadittaisiin niitä panostuksia, että me muutettaisiin niin kuin sitä, että miten me näitä niin kuin palveluita resurssoidaan ja toisaalta myös niin kuin laajemmin niin kuin nähtäisiin se, että miten me voitaisiin niin kuin edistää sitä, että jokainen pystyisi niin kuin osana tätä yhteiskuntaa, että pystyisi esimerkiksi pysymään työelämässä, vaikka olisi jotain yksilöllisiä haasteita. Ja sitten tasa-arvoinen ja oikeudenmukainen yhteiskunta, jossa esimerkiksi toimeentulo on turvattu, niin on tosi tärkeä mielenterveyden tekijä siksi, että se luo perusturvallisuuden tunnetta, joka on sitten psykologista turvallisuutta ja se luo uskoa siihen niin kuin arkeen ja omiin toimintamahdollisuuksiin. Että sen takia tavallaan tämmöiset niin kuin ihan perustuloon liittyvät, toimeentuloon liittyvät asiat ja ihmisoikeuksien toteuttaminen niin yhteiskunnallisesti äärimmäisen tärkeää mielenterveyden kannalta. Joo, todella hyvin sanottu ja niin kuin toivoisin, että just toi niin kuin nähtäisi yhä niin kuin vakaammin. Esimerkiksi nyt, kun puhutaan näistä leikkauksista, niin moni niistä kohdistuu nimenomaan ihmisten toimeentuloon. Ja esimerkiksi SOSTE on arvioinut, että se tulee selvästi lisäämään ihmisiä, jotka on perustoimeentulotuen varassa, tulee lisäämään lapsiperheköyhyyttä. Niin just niin kuin tämmöiset niin kuin asiat meidän pitäisi nähdä osana sitä mielenterveyspolitiikkaa, koska meillä on hyvin vahva tutkimusnäyttö siitä, että köyhyys lisää mielenterveyden ongelmia. Ja erityisesti se on huolestuttavaa, kun me puhutaan lapsista, koska kuten nostitkin hienosti esiin tuon niin kuin perusturvallisuuden tunteen, niin se tosiaan syntyy siellä lapsuudessa ja se vaikuttaa koko elämän meihin ihan hermostollisesti. Ja sen takia meidän olisi niin tärkeää panostaa siihen, että tavallaan olisi niin kuin ihmisillä se kokemus siitä, että ei tarvitse olla niin kuin huolissaan tulevaisuudestaan. Että olisi sellainen tunne siitä, että niin kuin yhteiskunta ja yhteisöt sen sisällä kannattelee silloinkin, kun olisi vaikeaa. Ja tämä on hirveän tärkeää, mitä olet moneen kertaan sanonut, että ei nähdä mielenterveyttä vaan ongelmana, vaikka otetaan mukaan se tukeminen ja ymmärretään, että voidaan tehdä paljon jo tosiaan ihan siellä
päiväkoti-iässä. Mutta valtavan hienoja ajatuksia, ainakin itse opin paljon tästä keskustelusta ja sillä perusteella uskon, että keskustelu ja hyvät esimerkit on ainakin yksi keino parantaa tilannetta. Mutta todella paljon kiitoksia Ellen. Mieli ry tekee mahtavaa työtä Kiitos. Ja tuhannet kiitokset Julia, kun pääsit meidän vieraaksi. Joo, ja kiitos vielä teille, kun haluatte nostaa näitä teemoja esiin. Tämä on niinku ihan todella tärkeää koko meidän niinku yhteiskunnan puolesta. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos. Tämän ohjelman tuotti Suomen Podcast Media. Jos pidit tästä ohjelmasta, muista seurata Spotifyssa tai arvostele ohjelma Apple Podcastissa, niin muutkin löytävät ohjelman pariin.